Hyvää huomenta ja tosiaan olen Jarmo Hiltunen, FMG:n tuotekehitysjohtaja ja tänä päivänä olisi tarkoitus esitellä uutta FMG:n alusterää T-sarjan Valtraan. Käydään vähän sen teknisiä ominaisuuksia läpi. Kuljetusleveys on 2,5 metriä, tämä ei tule yhtään kuljetusasennossa niin kuin traktorin ulkomittojen yli. Maksimityöleveys on 3 metriä 40 senttiä. Maavaraa kuljetusasennossa 30 senttiä, jotta se niin kuin mahdollisimman vähän haittaa sitten muissa töissä, vaikka alusterä on paikallaan. Alusterä on myös kohtuunopea irrottaa. 2 kaveria muutama tunti, niin sulla on koko alusterää irti tuolta rungosta. Se tulee tavallaan takapäästä tuonne vaihdelaatikkoon kiinni ja sitten etupäästä tuonne runkoon kiinni ja se on varsin nopea irrottaa ja sinne menee käytännössä sähköjohot ja 3 LED-kuvaa, jolloin se on niin kuin, myös kokonaan pois otettavissa. Ja myös se ergonomia on pyritty ottamaan huomioon ihan jo sillä, että niin kuinka joystick on aseteltuna, että niin traktorin omat joystick on, niin sinun ei tarvitse kättä liikattaa, vaan niin kun saat siirrettyä suoraan alusterän joystickille, että se olisi mahdollisimman ergonomisessa paikassa tämän omakin joystick. Joystickin kotelo meillä on pyritty pienentämään koko ajan, että niin se olisi mahdollisimman vähän haittoisi penkin muita toimintoja. Tosiaan meillä on nykyisin parkkerin ohjaus näissä. Päästään myös etänä tähän kiinni. On kosketusnäyttö. Silloin kun sitä alusterää ei ole käytössä, niin se lukkiutuu ja tämä muuttuu punaiseksi tämä lukonnappila. Otetaan käyttöön se. Sen jälkeen niin voidaan joystickista lähteä ajamaan toimintoja. Ja eteen taakse suunnassa on nostolasku. Ja se niin kun ensiksi laskee niin sanotun tiltin sylinterin alas, jolloin terä kääntyy työasentoon. Ja sen jälkeen samalla liikkeellä se lähtee laskemaan korkeussuunnassa terää alaspäin. Sivuttaissuunnassa on kääntö. Vasemmalle oikealle kääntyy maksimikääntökulma 25 astetta kumpakin suuntaan. Terän kallistuminen tapahtuu sillä lailla, että niin joystickin juuressa olevaa rullaa käännetään, niin silloin terä kallistuu oikealle, kun sillä on plusmerkkinen astekulma, ja sitten vastaavasti kun käännetään toiseen suuntaan, niin se menee miinukselle ja silloin se on vasempaan suuntaan kallellaan. Ja tietysti sitten kun se on nollassa, niin silloin se on suorassa. Tämä jos ei halua tätä sivuttaiskallistusta käyttää ja tämä rulla on pikkusen niin kuin herkkätoiminen, se on mahdollista lukita täältä ylimmästä, niin silloin se ei sivuttaiskallistusta ota ollenkaan käyttöön. Jatkot toimii sitten niin, että keinukytkimestä kun painaa alareunasta ja kääntää niin kuin vasemmalle, niin vasen jatko tulee ulos. Ja samalla näytöltä näkee nuolet tuosta terän yläpuolelta, niin se muuttuu vihreäksi silloin kun se toiminto on käytössä. Ja nyt jos niin kun halutaan ajaa se sisään, niin samalla lailla keinokytkin alareunasta alas ja oikeaan reunaan, niin se menee sisäänpäin. Ja vastaava puoli niin kun yläreunasta painetaan keinokytkin pohjaa ja oikealle, niin oikea puoli menee ulos ja sitten vastaavasti toiseen suuntaan, niin se tulee sisälle. Nämä on manuaaliajuja ja täältä pystytään tiettyjä automaattitoimintoja tähän tekemään, jotka helpottaa kuskin toimintaa ja käyttöä. Mennäänpä tänne asetuksiin. Täällä on niin kuin esimerkiksi levitysautomatiikka valittavissa sillä lailla, että ei levitystä ole ollenkaan, eli jatkosiivet on koko ajan sisässä, jos et manuaalisesti aja niitä ulos. Sitten voidaan valita, että molemmat levitykset on käytössä tuosta, tai vaihtoehtoisesti on vain oikea levitys käytössä. Että se on aina tilanteen mukaan, niin tämä toiminto on käytössä silloin kun ajetaan impulssitoiminnolla, eli pakki kun nostaa terän ylös, joystickia käytetään vain kerran edessä, niin se ajaa sen alas. Ja sitten jos on levitystoiminto käytössä, niin se samalla ajaa myös jatkosiivet ulos ja suunnanvaihtaja laitetaan taaksepäin, niin siinä vaiheessa se vettää myös siivet sisään. Eli sinun ei tarvitse varoja silloin, niin kuin että ne on leveämmällä kuin traktori. Nostoautomatiikka tosiaan niin on näin, että niin siellä on perustoiminto.
Se jos on päällä, niin silloin nämä levitysautomatiikat ei ole käytössä ja se näkyy tuossa punaisena tekstinä. Sitten jos täältä valitaan tosiaan niin kuin impulssitoiminto, niin levitysautomatiikat on silloin käytössä. Ja tosiaan nytten päästään sitten siihen, että jos halutaan terää nostaa ylös, niin käytetään joystickia takana, jolloin se terä nousee työskentely yläasentoon ja silloin siellä on 150 milliä maavaraa siinä asennossa. Ja sitten kun taas lähdetään impulssitoiminnolla alas, käytetään joystickia eessä, niin se nyt ajaa terän alas ja jatkot ulos. Sitten sama homma, joystickia käytetään takana, niin terä nousee ylös ja vettää siivet sisään. Sitten täällä on kun alusterää otetaan käyttöön, niin pitää määritellä niin kuin maan taso, eli kannattaa jollakin tasaisella pihalla, lattialla ajaa sillä lailla, että alusterää tulee niin kuin just siihen maanpintaan, niin sanottuun maatassoon, ja silloin voidaan tästä kuitata niin kuin maantasoa, eli sitten nolla kun on, niin terä on maan tasossa, ja sitten kun lähdetään miinukselle, niin se lähtee menemään sitä maan alle, niin kun helpottaa ymmärtämään, missä se terän korkeus oikein toimii kalibrointina tälle terän korkeudelle. Jos ei halua impulssitoiminnalla ajaa kääntöä, niin se voidaan myös täältä estää, jolloin sitä pitää silloin ajaa täysin manuaalisesti sitä kääntöä. Oikeastaan kun impulssiaju on päällä, niin ainakin minä olen käyttäessä huomannut, että tuo kääntöautomatiikka on myös hyvä tietyssä piha-alueella, risteysalueella, nopea muuttaa suuntaa, kummallekin puolelle alusterää luovuttaa tavarataan. Ja jos mennään tuonne perusnäyttöön, niin tosiaan täällä on nyt sitten näkee impulssitoiminta on päällä. Täällä pystytään nyt sitten tätä terän automatiikkaa käyttämään niin, että jos sulla on terä käännettynä täysin oikealle ja tullaan vaikka liittymään, jos se haluaa, että se ei luovuta sinne liittymään tavarata, niin nyt kun tuo liukukytki on laitettu nollaan, niin sinun tarvii joystickista yhden kerran kääntää vasemmalle, niin se tulee siihen suoraan asentoon. Ja nyt sitten kun mennään liittymän kohdan ohi, niin käytetään joystickia tuolla oikeassa reunassa, niin se kääntyy takaisin oikealle luovuttamaan. Tämä helpottaa kuskin toimintaa, eli sinä vaan joystickilla käännät joko sen suoraan. Tuolla liukukytkimellä pystyt rajoittamaan, minnekä asti se kääntyy. Ja sehän voi kääntää jopa niinkin, että se on -25, eli se kääntyy silloin tuonne täysin toiseen reunaan. Ja tämä on myös sitten jossakin pihanmailla ihan hyvä toiminto, eli sinä sitten pystyt impulssitoimilla ajamaan, joku käännät päisteissä, niin saat sitten käännettyä terään sinä aikana yhdellä kädenliikkeellä puolelta toiselle. On pyritty sitä helppokäyttöisyyttä tähän hakemaan mahdollisimman paljon. Peruutusautomatiikka on semmoinen, että joka kerta kun laitetaan pakki päälle, niin terä nousee ylös. Sitten kun laitetaan vaihe eteenpäin, niin terä tulee alas ja jatkot tulee ulos, kun on levitysautomatiikka päällä. Sittenhän täällä on muistipaikkoja. Meillä on 3 muistipaikkaa käytössä niin, että kun löydetään joku hyvä asento, mihinkä halutaan terä aina tulevan, niin otetaan muistipaikka käyttöön. Tuossa on tallennusnäppäin, jolloin saadaan kyseiset arvot muistiin. Ja se kysyy aina, että tallennetaanko uudet arvot. Kyllä. Niin tosiaan nyt terä on -15 astetta maanpinnasta. Se jää tuohon näkymään vihreällä ja sitten 1 aste on kallellaan niin se näkyy myös siinä. Eli ne on muistipaikan arvot näkyy sitten tuossa vihreällä. Ja sitten jos muistipaikka ei ole käytössä, niitä arvoja ei näe tuossa ollenkaan. No sitten vastaavasti sieltä otetaan joku toinen paikka, niin nyt on maan syvyys on 0, mihinkä se nousee. Ja sitten 22 astetta on terän kääntö.
yksi toiminto, mikä on tehty helpottamaan myös kuskia, niin meillä on tällä ohjelmassa semmonen niin sanottu kotiinlähtöpainike, jossa niin yhtä nappia painamalla tämä terä niputtaa itsensä nippuun, se vettää jatkot sisälle, nostaa tiltin ylös ja kääntää tavallaan tuon terän keskiasentoon käännönsylinteri, jolloin se sopii nousemaan sitten tuonne kotiasentoon ja jolloin se antaa sen 30 sentin maavaraa ja yhtä nappia painamalla tämä tapahtuu kaikki, että niin se tekee sen automaattisesti loppuun asti. Sitten siellä on päivänäyttö, yönäyttömahdollisuus. Päivällä kirkas näyttö, niin paremmin tietysti näkee siitä niin. Sitten tässä on huomioitu semmoista mahdollisuutta, eli jos tulee FMG:n alusterää ja on hankkimassa FMG:n tielannoa, SensorTech-mallia, jossa on joystickin ohjaus, niin meillä on näissä alusterissa valmius siihen, että niin täällä on vaihtokatkaisin tällä paneelissa. Täältä otetaan sitten tosiaan lana käyttöön, jolloin nyt sitten niin lana toimii tästä samasta joystickista. Ei tarvita niin kuin ostaa uutta joystickia. Tai jos sitten on SensorTech lanan ohjaus, siinä on sama kosketusnäyttö, niin silloin ei tarvitse myös sitä näyttöä investoida toista, vaan siellä on vaihtokatkaisin, jolla pystyt ohjaamaan, käytetäänkö tielannaa vai alusterää. Sitten täällä on myös valokatkaisijoita, niin täällä on yksi katkaisin, niin ohjaamon etukulmissa on valot, jotka näyttää alusterään teränpäätä. Siellä on punainen valo ja sitten työvalo näyttämässä, että missä sen teränpää niin kun kulkee. Sitten täällä on kaksi katkaisinta valmiina, jossa on mahdollisuus sitten lanan työvaloille ja toinen katkaisin on sitten lanan majakoille.